Että niin kuin käy sitä ihan keskustelua sen nuoren kanssa ja kerro sun mielipide, että mä haluan kuulla, mitä sä ajattelet tästä. Kun yhteys nuoreen on hukassa, niin miten sitä siltaa voi lähteä rakentaa uudelleen? Siitä me keskustellaan seuraavaksi vanhempien Rebekan ja Sannan kanssa. Tämä vaatii semmoisia tunnetaitoja, vuorovaikutustaitoja meiltä kaikilta. Tavallaan vanhempien kanssa niin kuin se sääntö, että jos mikä tahansa niin kuin painaa mieltä, että jos ei sitä heti siellä kotona olla purkamassa, niin muistuttaa, että hei, palataanko illalla? Että se voi olla molemmin puolista. Niin siinähän voi tapahtua sitten se asia, että se nuori ehkä etääntyy vielä enemmän, jos sä yrität pakottaa sitä apua ja tukea niin kuin päälle vanhempana. Sehän on ihan huikea tilanne meille kaikille kokea, että sä oot niin kuin viimeisen päälle elämässäsi jotenkin rikki tai asiat tuntuu, että kaatuu päälle eikä millään jaksa. Ja sitten sulla on siinä semmoinen kallio vieressä, joka lempeällä tavalla niin kuin imee puoleensa. Vanhemmanhan ei tarvitsekaan tietää niin kuin kaikesta. Mm-hmm. Joo. Ja ei tarvitse niin kuin sellaista ammattilaisen tietoa niin kuin siihen. Joo. Et jo se, että vanhempi on siellä ja kuuntelee arvostavasti, että ei lähde sit niin kuin että no mitä nyt tollaista, että höpö ja näin. Että. Toi kysymysmerkkinä oleminen, että sä tavallaan osoitat hienosti siinä sen, että sullakin niin kuin voi olla kokemusta ja tietoa, mutta kun ei, mä en tiedä mitä sä tiedät. Niin miten sitä voi ylläpitää, sitä hyvää keskustelukulttuuria? Arkirupattelua, keskustelua ihan niin kuin arkisista asioista. Että niin kuin käy sitä ihan keskustelua sen nuoren kanssa ja kerro sun mielipide, että mä haluan kuulla, mitä sä ajattelet tästä. Ja unohtamatta vitsailut ja semmoiset vähän leikkimielisyys. Että, ja itse asiassa nuorille voi niin kuin olla helpompaa tekemisen kautta. Et luoda sitä yhteyttä. Tosi paljon hyviä käytännön vinkkejä. Kiitos Rebekka, kiitos Sanna. Ja hyvä muistaa, että vaikka se yhteys välillä katkeekin ja voi katketa toistamiseen, niin on lohdullista tietää, että sen voi aina korjata yhä uudelleen ja uudelleen.